Moikka! Oot tullut katsomaan neuletarinoita, mun käsityöaiheesta YouTube-kanavaa ja mun nimi on Satu. Instagramista löydyn samalla nimellä kuin täällä, eli neuletarinoita. Tuppa sinne myös seuraamaan. Tässä on 2 kuukautta vierähtänyt mun edellisestä jaksosta, eli se oli just ennen neulefestareita. Se taisi olla sillä lailla, että se taisi olla keskiviikko, kun mä kuvasin ja mä olin heti torstaina lähdössä tuonne Jyväskylän neulefestareille. Joten pahoittelut, tässä on nyt mennyt näin pitkä aika, mutta ei mitään, täällä ollaan taas. Ja tässä nyt piti vähän keräillä näitä tavaroita, mitä kaikkea tässä on oikein valmistunut. Ja totesin, että ei nyt mitään ihan hirveästi loppujen lopuksi ole valmistunut, että enemmänkin mulla on ollut ihan hirveästi uusia aloituksia. Joten katsotaanpa niitä nyt vähän sitten tänään. Mutta aloitetaan noista valmiista töistä. Ja mä aloitankin sillä, mitä näitte viime kerralla kesken. Eli olin aloittanut testineuletta, semmoista kuin Tandie, joka on just Tyynä, mikäs hänen nimi on, Lorkovskan suunnittelema paita. Löytyy Instagramista tämä suunnittelija nimellä Letesknits. Ja silloin sanoinkin, että tämä täytyy olla valmis seuraavaan jaksoon mennessä, koska siinä oli aika tiukka aikataulu. Ja mä sainkin tämän sitten valmiiksi. Mä olen aika pitkällä tässä jo silloin, kun viimeksi teille näytin, mutta sain tämän sitten valmiiksi siinä Neulefestarin viikonlopun aikana. Mä näytän ensin teille täältä tämän näin. Eli tämä oli tämmöinen lepakkohihanen paita, jossa täällä ylhäällä on tämmöinen vitsikuvio. Ja sitten tosiaan nämä hihat on tällaiset lepakkohihaset ja sitten täällä on vaan resori. Pituudeltaan on tämmöinen lyhyehkö. Eli laitan tähän kuvan, miltä tämä näyttää mun päällä, niin saatte ehkä vähän paremman kuvan siitä, minkä näköinen tämä on. Mulla on lankana tässä Lucky Omen Yarnsin merinosukkaa. Tämä vihreä, mikä näyttää liian siniseltä siinä teidän ruudulla, niin kuin myös mun ruudulla, tämä on vihertävämpi. On siis semmoinen sinivihreä, mutta ehdottomasti paljon vihreämpi kuin siinä ruudulla näyttää. Niin tämä oli jalokivi väriä. Ja huomasin, että mä en viimeksi huomannut sanoa tätä kontrastiväriä, että mikä tässä on. Tämä on myös Lucky Omen Yarnsin lankaa. Nyt mä en vaan muista, mikä tämän värin nimi on, mutta tämä on semmoinen, mikä multa jäi tuosta vaakaneuletakista, jonka tein viime syksynä, vajaa vuosi sitten. Sain sen tehtyä, niin tämä on siitä jämää, koska sitä jäi jonkun verrankin ja sitä jäi vielä tämänkin jälkeen kyllä. Mulla meni tätä jalokiviväriä, eli tätä pääväriä, 240 grammaa ja tätä harmaata kontrastiväriä meni 20 grammaa tasan. Ajattelin, että tässä olisi aika hyvä malli esimerkiksi minivyyhdille, jos tässä nyt meni se 20 grammaa. Että se on niin kuin siinä ja siinä, että se riittää, mutta jos on yhtään ylipainoa siinä minivyyhdissä, niin se sitten riittää. Tai sitten kun täällä on tässä pääntiessä on tehty pari kerrosta tällä kontrastivärillä, senhän voi jättää vaikka pois ja tehdä vaan tämän pitsikuvion sitten sillä. Ja täällä on myös hihan suissa on käytetty sitä kontrastiväriä. Eli siinä mielessä aika kiva sille minivyyhdille voisi olla tämä näin. Tämä on siis nyt tällä hetkellä yksi mun lempipaidoista. Tästä tuli todella kiva. Siis tykkään ihan älyttömästi. Mä tein koon L ja mun mielestä tästä tuli erittäin hyvän kokonen. Eli just semmonen, täällähän on jo luontaisesti vähän tilaa, koska nämä hihat on tällaiset lepakkomalliset, niin totta kai niissä on sitten sitä ilmavuutta. Mutta muuten tykkään tästä koon puolesta tosi paljon. Siinä ohjeessa oli, että ei kannata pingottaa mitenkään ihan älyttömästi, mutta se ohjeen mukainen lanka oli joku vähän erilainen kuin tämä, että mä taas ajattelin, että nyt mä hyödynnän tätä merinolangan ominaisuutta, mikä on se, että se vähän ehkä lörähtää siinä kastellessa ja pingotettaessa, kun mä ajattelin, että tämä laskeutuu silloin tosi kivasti. Ja mä pingotin tämän kyllä ihan reippaasti. Ja mun mielestä se nyt istuu erittäin hyvin. Pikkasen tämä pääntie
tämä ei ole ihan täydellinen tämä vääntiä. Voi olla, että se mun raju pingottaminen saattoi vähän vaikuttaa tähän muotoon, mutta täällä on siis lyhennettyjä kerroksia, mikä on tietysti tosi hyvä juttu, mutta se istuu ihan hyvin, mutta huomaan, että pikkasen joudun sitä korjaamaan aina välillä, että en tosiaan nyt osaa sanoa, mä epäilen, että se johtuu siitä mun rajusta pingottamisesta, että mä ehkä sitten vedin tätä liikaa tänne niin kuin leveyssuunnassa. Mutta joo, siis tää on aivan ihana paita. Siis neulefestareilla sain kovasti tästä kehuja ja sitten sinne otin myös noin sovituskaapelit mukaan. Mä myös sovittelin tätä siellä kesken kaikkea. Oli tosi kiva, kun moni kommentoi tätä sitten. Viimeksi kerroinkin tästä vähän, mutta otetaan vähän kertauksen vuoksi. Eli tämä tehdään siis pyöränä täältä ylhäältä aloittain, mutta sitten tämä hihan kohta, eli periaatteessa tämä väli tästä, niin tehdään edestakaisin neuleena. Ja siinä tosiaan otin sitten niille nurjille kerroksille pikkasen pienemmän puikkokoon. Tämä on tehty sillä, että tässä on 3 puikkokokoa käytetty. Eli täällä on 3 millin puikot täällä resorissa. Sitten tässä pitsiosuudessa on 325 ja sitten tämä muu vartaloosuus on 3,5. Sen on varmaan ajateltu, että tämä pitsiosuus, ainakin mun käsialalla, niin se on löysempää kuin tämmöinen sileä neule, niin siihen on otettu pikkasen pienemmät puikot, ja ne toimii ihan hyvin. Mutta mä otin sinne nurjalle sitten, kun oikeat puolet mä tein, tai oikeat kerrokset tein ne 3 puolikkailla, niin nurille otin ne 325. Ja tässä tuli kyllä todella siistin näköinen, että olen siihen todella tyytyväinen. Siinä nyt näkyy, siinä kuvaruudullakin ehkä itse asiassa enemmän kuin luonnossa. Tässä menee raita. Näette varmaan. Minä otin riskin ja en raidottanut tätä käsin värjättyä lankaa. Ja tuossa kohtaa menee sitten kerän vaihtuminen. Siinä myös tapahtuu samassa kohtaa se, että mä teen tämän hihan kohdan edestakaisin neuleena, joten se vaikuttaisi myös siihen, miten se tuossa sitten menee se lanka. Mutta se ei itse asiassa näy kyllä luonnossa ihan niin voimakkaana. Mun mielestä tuossa näkyy niin selkeä raita, mutta ei se noin selkeä ole kyllä. Ei haittaa mua, koska muuten tämä näyttää kyllä tämä menee tosi kauniisti. Tämä malliltaan tämmöinen lyhyehkö. Mä sovitin tätä semmoisen yhden mekon päälle ja sen kanssa mä tätä varmaan eniten käytänkin. Mutta sitten mä ajattelin, että mä tykkäisin myös sen niinku farkkujen kanssa pidettäväksi. Tämä on siihen kyllä liian lyhkänen, ainakin mun makuuni, että kun tämä hihamalli on tällainen, niin jos nostaa, tai tietysti kun liikuttaa kättä ja nostaa kättä, niin se tarkoittaa myös, että se koko paita sieltä kyllä nousee. Niin en tykkää hirveästi siitä, että sitten siellä napa vilkkuu. Niin mä ajattelin, että tämä saa olla tämmöinen mekkojen kanssa puettava. Mutta sitten mä ihastuin tähän malliin niin hirveän paljon, että mä päätin aloittaa toisen. Tämä on kyllä todella harvinaista, että mä tekisin suoraan perään toisen samalla mallilla. Mutta sitten mä ajattelin, että mä tekisin tätä pituutta tänne vaan sitten reilusti lisää. En tiedä vielä sitä, kuinka paljon, täytyy ehkä vähän sovitella ja katsoa, että kuinka paljon, mutta siis ainakin 5 senttiä voi olla, että luultavasti teen vielä enemmän, niin se sallii sitä liikkuvuutta sitten enemmän. Mulla on muitakin valmistuneita, mutta mä näytän sen pienen alun, mitä mä oon tästä aloittanut toista tandie-paitaa. Ja näytän myös projektipussin. Mä ostin tuolta Jyväskylän neulefestareilta Titityystä uuden projektipussin. Sitä menin sinne ostamaankin. Halusin ostaa sieltä sitten uuden. Tää on nyt aika alussa vasta. Mutta tulee tällainen. Eli tarkkasilmäiset voi huomata, että tämä harmaa on täysin samaa lankaa kuin tuossa toisessa, eli sitä Lucky Omen Janssin lankaa. Mulla oli tähän ostettu minivyyhti, ja mä aloitinkin sillä, mutta sitten kun mä rupesin sitä neulomaan, niin se oli liian lähellä tätä punaista lankaa, ja se ei erottunut mun mielestä tarpeeksi. Niin sitten mä totesin, että no, tämä kyllä sopii todella hyvin tämä harmaa tämän punaisen kanssa. Eli tämä on Skeinfinitin sitä merinosukkalankaa.
Ostin tätä tuolta Onnenlankamoisesta Kangasalta ja tää on tosi kauniin värinen. Olen nyt hirveän alussa tässä vasta, mutta tässä punaisessa langassa on vähän tummempaa kohtaa ja vaaleampaa kohtaa, niin nyt mä ajattelen, että sen jälkeen kun mä saan tämän pitsiosuuden tehtyä, niin kyllä mä sit rupean raidottamaan noita keriä, että ei kävisi ainakaan niin, että tummaa mitenkään lähtisi läikittymään, että nyt mä teen sitten sen. Mä en yhtään tykkää raidottaa, musta jotenkin tuntuu työläältä, vaikka eihän se sitä oikeasti ole, mutta kyllä mä tässä ajattelin, tää on niin kauniin värinen tää lanka, että nyt mä ihan kiltisti raidotan sitä sitten. Mutta tosiaan täältä on tulossa toinen. Malliltaan tää on helppo neuloa tänne siis, koska täällä tehdään nämä lisäykset sitten täällä molemmilla olkapäillä. Ja sitten hiha on sitten se suoraa ja sitten sen jälkeen lähdetään kaventelemaan nämä ylimääräiset silmukat pois. Et siinä mielessä tätä oli helppo neuloa siellä neulefestareillakin seurassa, kun ei tässä tarvinnut kauheasti katsoa sitä ohjetta. Mutta se on siellä keskeneräisenä ja sitä tässä nyt haluan kyllä tikutella sitten pikkuhiljaa valmiiksi. Se ei nyt mikään kovan pakkaspäivän paita ole, koska ne hihat jää kyllä vajaaksi, mutta että kyllä mä sen silti tässä nyt haluan saada sitten valmiiksi. Ja joo, se tosiaan valmistui jo silloin heti heinäkuun puolenvälin aikaa. Mutta silloin varmaan viime jaksossa sanoinkin, että mä osallistuin myös, tai ilmoittauduin toiseen testineulontaan, joka meni vähän päällekkäin ton kanssa, mutta tiesin, että kyllä mä sen ehdin tekemään sen toisenkin paidan, koska siinä oli kyllä aikaa ihan tonne elokuun. En muista mihin päivään, mutta kuitenkin. Ja sainkin sen kyllä tehtyä. Mä näytän tän nyt ensin. Näin. Eli tuo on tommonen pitsikaarroke. Helma. Ja pitkät hihat. Ja laitan tuohon kuvan, miltä tää näyttää mun päällä. Tän nimi on Summer Dream Top. Ja tää on Meiju KP:n ohje. Joku voi ajatella, että näyttää tutulta. Ja sitä se varmaan voi ollakin. Koska tämä malli on lyhythihasena Novitan, onko se ihan Novitan lehdessä vai sitten vaan jossain Novitan sivuilla tämä ohje ollut. Varmaan siinä Novitan lehdessä. Eli lyhythihasena ja suomenkielisenä ohjeena. Mutta nyt tämä testi neulottiin englanninkielisenä ja tähän annettiin myös vaihtoehto pitkille hihoille. No, mulla ei ole yhtään puuvillapaitaa, tämmöistä pitkähihasta, minkä mä olisin itse neulonut, niin mä ajattelen, että tämä voisi olla kyllä semmoinen kiva, mikä sopisi mun vaatekaappiin, ja tosiaan saisin nyt pitkähihasen puuvillapaidan. Sitten mä hukkasin langan tuolla. Mä käytin lankana tällaista Svartaforetin Cecilia-lankaa. Tässä on 53% puuvillaa, 33% viskoosia ja 14% pellavaa. Koostumus on ihan, jokainen prosentti on täysin sama kuin Tropsin Pelle langassa. Ja tämä on siis niin kuin ulkonäöltäänkin ihan sen Pelle-langan näköistä. Ainoa oli se, että mä kävin tarkistamaan nyt sen Pelle-langan koostumuksen. Tässä on 50 grammassa 110 metriä, mutta siinä Pelle-langassa on 50 grammassa 120 metriä. Et siinä on 10 metrin ero, eli käytännössä siis täysin samanlaista lankaa. Tämä oli väriltään tosi kiva, koska tämä on tämmöinen kiva tumman sininen, mutta sitten kun täällä on näitä säikeitä, niin täällä menee 2 mustaa säijettä. Tai no, voi olla, että ne on tosi tumman sinisiä, mutta melkein mustaa, niin se tekee tästä pinnasta mukavan eläväisen. Tämä on tosi kaunis tämä neulepinta. Mä ostin tätä lankaa tuolta Villapallosta, silloin kun Villapallo ilmoitti, että hän lopettaa, niin siellä oli aikamoiset alennukset silloin. Alkuun oli -40% ja sitten -60%, niin mä oon tämän langan ostanut sieltä. Tälle paidalle tuli hintaa vähän päälle 20. Eli oli nyt sitten edullinen paita ja just, että pitkät hihat. Mä tein koon XL ja tähän meni lankaa 470 grammaa.
että kun en ole taas niin kuin pitkään aikaan tällaista paksumpaa puuvillalankaa neulonut, niin yllättävän painavahan tästä tuli. Että mulla oli tätä siis 10 kerää, että se riitti vallan hyvin ja jäi vähän nyt sitten ylittekin. Mutta joo, tämä on tosi kiva. Mä oon tätä käyttänyt jo ja mä uskon, että tämä varmaan selviytyy pesukoneesta aika hyvin. Täällä on siis 30 asteen pesu olisi tässä näin, ainakin tämän työtteen mukaan. Joo, mutta tämä ohje löytyy maksullisena Ravelrystä, niin kuin löytyy muuten tuo Tandie-paitakin, että ne voi käydä siellä katsomassa. Tämä pitsineule oli ihan mukavaa tehdä. Ei ollut vaikea, mutta totta kai sitä kaavioa tartti katsoa. Sitten mä tykkään siitä, mihin kohtaan tämä vitsineule tulee. Eli kun tämä laittaa päälle, niin se ei tule yhtään tuohon alaspäin, että tällä ei välttämättä tarvitse pitää niin kuin mitään toppia tai mitään semmoista alla. Että musta toi sijoittuu aika hyvin toi vitsineule. Ja siinä ei ole kauhean isoja ne reijät. Niin mun mielestä sitä tuli oikein hyvä. Joo, ne oli ne testineuleet. Mutta sitten mä ajattelin muutaman sanan jutella noista hyväntekeväisyysneuleasioista. En ole täällä varmaan kauheasti niistä jutellut, mutta yleisesti ottaen neuloajathan on hirveän tunnettuja siitä, että aika moni osallistuu joihinkin näihin keräyksiin, mihin kerätään villasukkia tai lapasia tai pipoja tai huiveja, mitä milloinkin. Ja näitä kerätään kaikenlaisille porukoille sitten, että on niitä vastasyntyneiden pipoja ja sukkia ja on asunnottomille lapasia ja on lohtuhuiveja ja vaikka jos mitä. Yleensä mä vuosittain osallistun näihin joihinkin keräyksiin. Mä itse tykkään sillä lailla, että tai mielellään teen niin, että mä yhteen keräykseen annan sitten useamman neuleen. Että mä en oikeastaan sitten tee semmoista, että mä toimitan yhden sukkaparin tonne ja toisen tonne ja kolmannen sitten toiseen paikkaan, vaan mä mielellään sitten antaisin useamman sitten samaan kohteeseen. Se on mulle helpompi, jos tarvitsee ruveta toimittamaan niitä sitten jonnekin. Monesti ongelmana tulee se, että jos on joku keräys, niin mulla ei ole välttämättä valmiina mitään sinne lahjoitettavaa. Ja sitten kun keräys ilmoitetaan, niin voi olla, että kuukauden päästä se jo sitten loppuu. Että siinä ei hirveästi kerkeä sitten tekemään siihen keräykseen. Niin ne on mun mielestä vähän harmillisia. Ne olisi kivempiä semmoiset, mitkä tietäisi kuukausia etukäteen. Tai sitten jos olisi semmoinen joku vakiokeräys, että niin kuin ehkä noin asunnottomien yö on semmoinen, mikä toistuu joka vuosi, että sinnehän voisi sitten jo ennakoidenkin tehdä neuleita. Mutta tämä oli pohjustus siihen. Viime vuonna mä vein Tampereen kädentaitomessuille villasukkia. Siellä kerättiin Taussin lastenosastoille sukkia, niin mä vein sinne. Ja sinne sai viedä myös niitä vastasyntyneiden sukkia, niin mä oon niitä aina välillä tehnyt, kun on jäänyt pieniä lankanöttösiä, niin vein sitten ne sinne. Vein aika ison kassillisen kyllä sukkia. Mutta mun tytär huomasi Instagramissa, se oli jo toukokuulla, että Suomen taitoluisteluliitto kerää lapasia semmoiseen luistelukilpailuun, mikä on nyt tässä syksyllä. Ja tässä se toimituksen eräpäivä oli sitten, se on nyt tämän syyskuun loppupuolella, en muista tarkkaan mikä päivä se oli, mutta syyskuun loppupuolella. Et siinä huomasin, että on tosi paljon aikaa. Ja tytär kysyikin, että neuloisinko mä muutamat lapaset sitten tähän keräykseen. No totta kai, taitoluistelu on meidän perheessä tärkeä juttu, niin ilman muuta haluan osallistua sitten tähän lapaskeräykseen. Mulla oli 3 lapaset sattuu olemaankin mun laatikoissa, ja ne laitan tähän sitten myös, mutta sitten mä ajattelin, että mä katson, että minkälaisia seiskaveikan jämiä mulla tuolla on, että niistä voisi saada hyviä lapasia, ja rupesinkin sitten niitä tekemään. Nämä ei nyt kaikki ole siis valmistunut viime kuvauksen jälkeen, vaan tämä on ollut tosiaan tiedossa sieltä toukokuuta asti, mutta mä en ole vaan näitä näyttänyt tässä välissä. Ensin mä tein, tällätteet. Mulla oli tämmöistä ruskeata lankaa. Nämä on kaikki oli jämälankoja, näistä on aloitettu jo jotain muuta.
Eli tämmöiset kirjoneulelapaset. Tämä ruskea tämä on seiskaveikan vahvusta, mutta tämä on lankamaailmasta ostettu. Mä muistaisin, että olisiko tämä joku Oona tai Oiva tai joku sen tyyppinen lanka. Ja toi vaalea on sitten seiskaveikkaa. Niin tämmöiset kirjoneulelapaset. Vähän poikkeuksellisesti tein aukkopeukalon. Se ei ole ehkä se mun ihan lemppari, mutta näihin nyt tein. Tähän kattoin ohjetta. Ostin tämän Rakkaudella Henna -kirjan, jossa on aika monta lapasohjetta ja oli tällaista myös pipojakin ja joku pantakin täällä oli. Mutta täällä oli tämmöiset nuoskalapaset. No siinä on nyt käytetty 2 väriä noihin kuvioihin, mä käytin yhtä. Ja sitten mun mielestä tänne jäi aika paljon tätä, niin kun, missä ei ole kirjoneuletta, niin mä päätin sitten vaan jatkaa tätä kuvioa ja tein sitten ton kirjoneulan tänne aika loppuun asti. Niin näistä tuli mun mielestä ihan kivat. Niin tämmöiset. Sitten sitä ruskeata jäi, niin mä tein sitten toiset, mutta se ei nyt sitten ihan riittänyt, niin mä lähdin raidottamaan tämmöisellä harmaalla. Taas sitä Gestalin Janne lankaa, tää harmaa. Olisi ollut ehkä kivemmat, jos nämä peukalot olisi ollut ruskeat, mutta se ei nyt vaan riittänyt se lanka, niin ne on nyt sitten tämmötteet. Mä mennään nyt aika äkkiä, koska ei näissä osassa ole kauheasti näkemistä. Mutta sitten mulla oli täällä tämä vaalea on se, mitä noissa kirjoneulen lapasissa oli, ja sitten taas Gestalin Janne lankaa, mitä noissa sitten raidoissa oli, niin sitten tein tämmöiset lapaset. Tämä on ehkä se malli, millä mä useimmiten teen lapaset, eli tämä on ihan tämä kiilapeukalo. Mä teen sillä Novitan ohjeella. Se löytyy ihan googlettamalla. Ihan tämmöinen perus kiilapeukalo sitten tänne. Niin sitten kun mä olin nämä tehnyt valmiiksi, niin mä ajattelin, että onpas nyt vähän tämmöisiä maanläheisiä värejä, että olisi aika kiva, jos siellä olisi vähän jotain värikkäämpääkin lankaa. Niin kävin tuolla Onnenlankamoisessa ja ostin sieltä tällaisia värejä. Tämä on semmoista Lang Touring-lankaa, jota mä olin halunnut kokeilla. Ja nyt oli sitten oiva tilaisuus ostaa sitä. Ne myytiin 50 gramman kerissä, se on seiskaveikan vahvusta, niin ostin kaksi kerää sitten jokaista näitä 3 väriä. Mä tein tämmöiset pinkit, ihan perus, näissä ei ole mitään kuvioa tai muuta. Sitten tein violetit, nämä on tuon Kässäpuodin Anna Heinon Katajala-lapaset. Nämä näyttää kauhean kapeilta, mutta siis nämä menee mun käteen ihan valla hyvin. Siellä ne luistelukilpailijat, kenelle nämä jaetaan, niin he on nuoria aikuisia. Eli se ei mitään lasten kokoja ei tarvi, niin mä käytin omaa kättäni tässä nyt mallina sitten. Mulla on varmaan semmoinen aika keskiverto kokoinen käsi. Osaan tein sitten vähän pidemmäksi tämän ja osaan vähän leveämpiä. Siellä on niin kuin miehiä ja naisia kuitenkin kisaamassa, niin voi olla vähän erikokoisia käsiä. Noin. Ja sitten mä mietin tähän viimeiseen väriin, mitä mä tekisin, niin mä tein tämmöistä muurahaisen polkukuvioa tähän sitten. Mulla on täällä nämä mun pöytätabletista tehdyt lapasblokkerit, niin vähän näkee paremmin kuvion. No näistä langoistahan tietysti jäi sitten jämiä, niin sitten mä tein oikein tämmöiset ihanat väripläjäykset. Eli lähdin sitten raidottamaan ja tein sitten noista jämistä tämmöiset tosi värikkäät. Näitä jäi vielä ihan pikkasen, niistä voisi saada vielä muutaman raidan. Että täytyy katsoa, teenkö vielä johonkin sukkaan tai lapasiin sitten muutaman raidan näistä. No sitten mä innostuin näistä lapasista, sillä nämä oli oivia semmoisiin jämäkeriin, niistä pääsee eroon. Mutta sitten mä ajattelin, että mulla on noita minivyyhtejä. Niin ja sitten mulla on semmoisia fingerivahvuisia sukkalankoja aika paljon. Ja mä en oikeastaan tee fingerivahvuisia sukkia, olen tämän huomannut tässä. Niin teinkin sitten niin, että otin yksivärisen fingerin vahvusen, tämä on Dropsin Fabeli, tämä valkoinen, ja sitten otin yhden minivyyhdin. Ja neuloin sitten kaksinkertaisella tämän
tämän osuuden. Nämäkin on tehty siis kaksinkertaisella, mutta sillä pelkällä faapelilla. Ja näistähän tuli tosi kivan näköiset. Täällä on siis kiilapeukalo. Sen verran se nyt vähän tekee tämän kuvion, tonne jää tommonen valkoinen tai vaaleampi läikkä. Täällä on sitten se tumma, niin toi kiilapeukalo tekee sen, koska tässä se silmukkamäärä vähän muuttuu. Mutta tää on muuten aika tasainen täältä ylhäältä. Näistä tuli kivan näköisiä. Ja oli kiva käyttää näitä minivyyhtejä näihin. Ja sitten, no otetaan nämä. Sitten tein vielä tällaiset sillä valkoisella faapelilla ja sitten minivyyhdillä. Mä en tiedä, mitä nämä minivyyhdit on. Mulla oli, toissa vuonna mulla oli Lankafarmin joulukalenteri, jossa oli minivyyhtejä. Et osa näistä on sieltä, mutta sitten mä oon myös saanut muutamia minivyyhtejä. Mä oon kaikki ne laittanut tai säilytän niitä samassa pussissa, niin mä en osaa sillä erotella, että mikä on niitä Lankafarmin ja mikä on sitten jonkun muun. Mutta näistä tuli tosi kivat mun mielestä. Tällaiset. Ja sitten vielä tein kolmannet. Mulla oli tähän, tämä harmaa on Austermanin steppiä. Niin sitten tällaiset, ja sitten se oli semmoinen harmaa valko kirjava se minivyyhti, millä tein. Ne 20 gramman minivyyhti, se riittää hyvin tähän näin. Se ei riittänyt mulla siihen, että mä olisin ne peukalot saanut sillä vielä, mutta tähän osaan se riittää. Noin. No sit mulla olikin vielä yhdet seiskaveikka vapaset tämmöiset perusmalliset. Ja sitten toi Rakkaudella Henna, kuka ton kirjankin oli tehnyt, niin hänellä oli Instagramissa tämmönen yhteisneulonta lapasista. Eli hän julkaista vaan pienen pätkän kerralla lapasista. Ja tämmönen kuvio siitä tuli. Ja täällä on myös tää aukkopeukalo. Näistä tuli ihan kivat. Nämä on tehty sitten niin kuin nallenvahvuisesta langasta. Se yhteisneulonta oli niin kuin seiskaveikkavahvuisesta, mutta tällä Hennalla on ne silmukkamäärät on aika isot, että mun käsialalla ja siellä 4 puikoilla, niin niistä tulisi kyllä mun mielestä tosi isot. Niin mä tein itse asiassa sillä samalla silmukkamäärällä, mutta 3,5 millin puikoilla ja nallelangan vahvuisella langalla, niin näistä tuli hyvän kokoiset. Nämä näyttää kapealta, mutta ainakin mun käteen menee tosi hyvin. Tässä on jännät sillä, että on aika pitkä tämä kirjoneuleosuus tässä näin, mutta ihan hyvältä tämä näyttää, kun tämän laittaa käteen, niin ihan hyvin tämä istuu. Niin tällä tavalla. Mä en näitä nyt sillä lailla merkannut ylöstä paljon, kun mulla meni lankaa mihinkäkin. Ainoa just tuossa minivyyhdissä huomasin, että se riittää hyvin tohon osuuteen, mutta ei niihin peukaloihin sitten enää. Joo, mutta aikamoinen kasa hei on näitä valmiita lapasia. Olisi kiva kuulla hei kommenteissa, että osallistutteko te koskaan näihin johonkin keräyksiin. Ja jos on jotain semmoisia säännöllisiä keräyksiä, niin mielelläni kuulisin niistä. Nyt on varmaan lapaskiintiö mulla hetkeksi aika saavutettu, mutta voisin kyllä tehdä ihan hyvin jotain sukkia tai sitten jotain muuta. Nämä lähtee Espooseen, että mun täytyy postittaa nämä sitten sinne, mutta tiedän ainakin, että osa lankakaupoista toimii semmoisina keräyspisteinä. Ainakin Tampereen lankamaailmassa on keräyspiste jollekin sytomyssyille ja onkohan niille keskoskäsitöille ja jollekulle muutenkin. Mutta joo, siinä oli nyt sitten näitä valmiita neuleita. Hei, sitten unohdin ihan täysin, että olihan mulla vielä yksi valmistunut työ, mutta se jäi tuonne mun selän taakse, niin mä en huomannut sitä. Mulla on semmoinen tilanne, että mun villasukat alkaa olla kaikki hajalla. Mulla taitaa olla yhdet ehjät ja yhdet semmoiset uudet, mitä mä en ole vielä ottanut käyttöön, mutta ne täytyy nyt ottaa kyllä käyttöön. Mä tykkään käyttää täällä kotona villasukkia. Mä en todellakaan saa herkästi villasukkia rikki. Eli nyt kun mulla on useammat ollut käytössä, niin ne on myös useita vuosia vanhoja. Ja nyt ne yksinkertaisesti kuluu niin puhki, että mä en lähde niitä edes paikkaamaan. Että kyllä nyt on sitten aika uusille villasukille.
Mun ongelma tässä on se, että mua ei yhtään huvittanut neuloa villasukkia. Ei mua niinku itselleni nyt tälläkään hetkellä huvita neuloa villasukkia, mutta tarve olisi nyt kova. No, mä ajattelin helpottaa tätä mun neulomisen tuskaa sillä, että ostaa jotain kivaa lankaa, mistä tulisi sitten kivat villasukat. No, minäpäs ostin sitten, nyt tätä on kyllä näkynyt tosi monessa YouTube-kanavassa ja sitten myös Instagramissa, mutta minäkin ostin tätä Eldur Janssilta raidottuvaa sukkalankaa. Tämä oli tämmöinen PFL-sukka, jossa oli siis 50 gramman kerä tätä raidottuvaa sukkalankaa ja sitten semmoinen minivyyhti, 20 gramman minivyyhti, sitten kontrastiväriä. Ja tämä on fingerin vahvusta. Täällä on noin 425 metriä olisi 100 grammassa, mutta tosiaan tämä oli 50 gramman kerä. No se tuossa oli ja se oli aivan todella kauniin värinen. Nythän tämä on siis aivan räjähtänyt tämä mun kerä, mutta kuvitelkaa kuinka kaunista on ollut, mutta tällaisissa väreissä. Tämä on aivan ihana ja sitten siellä oli kontrastivärinä tämmöinen ehkä turkoosin sininen. Mä tosiaan ei huvittanut neuloa fingerivahvuisia sukkia, enkä niitä itse asiassa hirveästi käytä. Sinänsä oli tosi fiksua ostaa tämä fingerivahvunen, koska siellä olisi ollut niitä paksumpaakin, mutta no meni jo. Niin sitten mä ajattelin, että mitä jos mä hyödynnän tuota samaa tekniikkaa kuin noissa lapasissa. Eli otan toisen fingerivahvuisen langan ja neulon kaksinkertaisena. Mä itse tykkään siis ihan 7 paksuisista sukista. Mä tiedän, että moni ei tykkää. Mä itse tykkään eniten oikeastaan niistä. Ja niinpäs minä sitten otin tätä Austermanin steppiä, mitä olin käyttänyt noissa lapasissakin. Mulla on tämmöistä perusharmaata. Mä oon vaan kakuttanut sen uudestaan, kun oli helpompi sitten saada täältä kerän sisältä ja kerän ulkoa. Niin minun sukista tuli tällaiset. Eli vähän erilaiset, kun siellä on nyt se harmaa. Ja ai että siis mä tykkään näistä ihan hirveästi. Musta näistä tuli tosi kivat. Näissä oli, onko se 8 kerroksen raitaa oli tuossa vyötteessä. Ja montako kerrosta mulla tuli tähän näin, vaikka tämä on tällainen kaksinkertainen. No mulla tuli 8 kerroksen raitaa. Silti vaikka mä tein tämän tällainen niin kuin kaksinkertaisella langalla. Näistä tuli tosi kivan näköisiä. Mä tykkään näistä ihan älyttömästi. Tämä on mun lempisukkamalli on tämmönen siis lyhyt varsi. Ei semmonen niin kuin varreton, vaan tämmönen lyhyt varsi. Mä en tykkää niistä pitempi vartisista, vaan tää on just se semmonen, mistä mä tykkään. Mulla on semmoinen 3/8 jalka, että siinä mielessä ei kauhean isoja ei tarvitse tehdä mulle. Niin nämä tuli tosi äkkiä. Ja niin kuin varmaan ehkä huomasittekin, niin en kohdistanut raitoja. Mä aloitin toisen sukan kerran toisesta päästä ja toisen toisesta päästä, koska mä myös halusin, että näistä tulee tämmöiset eri pari, sama pari sitten sukat. Ja kontrastiväriä olen käyttänyt täällä varren resorissa, kantapäässä ja täällä kärjessä. Ja näistä tuli kyllä niin kivat. Mulla jäi tätä 24 grammaa. Eli periaatteessa vähän vajaa puolet. Niin näistä saisi kyllä kikkailemalla vielä toiset sukat. Tätä jäi 9 grammaa. Eli näistä saisi samalla tekniikalla kyllä vielä toiset, kun pikkasen nipistää jostain. Tai sitten mulla saattaa olla tuollaista turkoosia väriä jossain muussakin minivyyhdissä, niin voisi sitten vaikka tehdä tuon kärjen sillä toisella minivyyhdillä. Mutta tosiaan tämmöiset, nämä on aivan ihan, en ole ottanut vielä käyttöön, mutta nyt kun mä oon nämä esitellyt, niin otan sitten käyttöön. Nämä paino 84 grammaa yhteensä. Ja nämä on mun näillä uusilla sukkablokkereilla, mitkä ostin sieltä London Loopista. Tai Loop Londonista, en mä muista ikinä kummin päin se on. Joo, mutta tämmöiset. Mä tykkään tehdä tämän hollantilaisen kantapään, eli tämän tämmöisen, yleensä sanotaan tämä, mikä on koulussa monelle opetettu. Pohdin sitä, että kuinka nämä raidat käyttäytyy tässä, kun tässä kantapään jälkeen. Tässä on sitten aika paljon enemmän silmukoita, mutta se meni kyllä aika hyvin. Ei siis sillain
suuresti huomaa, että se on vähän kapeampi tämä raita, tai ei ainakaan häiritse mua ollenkaan. Joku muukin sanoi tästä, nyt en muista, oliko Neule Ansassa. Pia varmaan taisi puhua kanssa siitä, että se ei haittaa, että tässä se menee tosi kauniisti siltä tämä raidotus. Mutta joo, tämmöiset sukat on nyt tehty, ja tosiaan nyt mun tarvitsisi kyllä tehdä sitten lisääkin sukkia. Mä itse asiassa ostin 2 kerää seiskaveikkaa. Ihan sillä, että seiskaveikan se koostumus oli nyt vaihdettu, kun se oli ennen 75% villaa ja 25% polyamidia, niin nyt se oli vaihdettu 80% villaa ja 20% polyamidia. Niin mä ostin ihan kokeiluun, niin mä ajattelin, että semmoiset pitäisi tehdä sitten. Mutta joo, sukkia varmaan tässä nyt näkyy jonkun verran ja tosiaan ihan itselleni näitä nyt pitäisi sitten tehdä. Mutta kun ostaa kivaa sukkalankaa, niin näitä on paljon kivempi tehdä näitä sukkia. Mutta joo, olipa ihanaa, että tosiaan oli tätä raidottuvaa. Sukkalankaa mä en ole koskaan ennen ostanut käsivärjättyä, ei mitään raitapalloja tai muita, niin nyt oli kiva sit saada ostettua tämmöinen. Hän tosiaan myi myös sitä paksumpaa raidotettua sukkalankaa, voi olla, että semmoisen joskus saatan ostaakin. Joo, mutta tässä nyt, siinä oli nyt kaikki mun valmiit työt. Mennäänpä sitten keskeneräisiin neuleisiin. Mä oon tehnyt ihan hirveästi mieli aloittaa vaikka jos mitä. Mulla on tuolla siis pari semmoista keskeneräistä, mitkä olette nähnyt kyllä keskeneräisiä, mutta ne ei ole edennyt yhtään mihinkään, joten niitä en nyt näytä. Mutta näytän näitä uusia, mitä te ette ole vielä nähnytkään. Hei, nyt on ollut muuten hauska se, kun moni on aloittanut sen 7 aloitusta 7 päivänä. Se on ollut tosi kiva seurata niitä, kun olette aloitellut. Mä en ole itse siihen lähtenyt mukaan, mutta olen nyt aloitellut kaiken näköistä tässä näin, että olen hengessä mukana. Mä näin tuolla Nurjan Instagramissa. Siellä Evellä oli päällä semmoinen oikein pinkki paita, joka oli tehty tuolla Seela-paidan ohjeella. Seela-paidan on suunnitellut Jonna Hietala. Se on jo ollut jo jonkun aikaa ja sitä on näkynyt ihan säännöllisesti, mutta nyt musta tuntuu, että sitä on nyt tässä kohtaa aika paljonkin näkynyt. Ja moni pohtii sitä, että mitä eroa on sillä seelapaidalla ja sitten lentopaidalla. Mä oon kanssa yrittänyt seurata sitä keskustelua. Mä en ole ihan päässyt siihen mukaan, että mikä ero niillä oikeastaan on. Mä oon ostanut sen seelapaidan ohjeen. Ja tosiaan kun näin sen Nurjan paidan, niin se oli niin kivan näköinen. Ja katsoin, että mitä lankaa se on. Ja se oli tämmöistä Concept by Katjan reikilankaa. En ole koskaan tästä neulonut, mutta se oli tosi hauskan näköinen ja ajattelin, että sopii siihen malliin tosi hyvin. Se seelapaita neulotaan siis 6 millin puikoilla ja resoorit 4 millin puikoilla. Niin saa olla tämmöinen muhkea lankakin siihen. Tässä on 60% alpakkaa, 29% villaa ja 11% polyamidia. Tämä on tämmöinen höttönen lanka. Täällä keskellä menee tämmöinen kunnon säie, mutta sitten tässä ympärillä on tämmöistä höttöä. Mä tein jopa mallitilkun, koska tämä oli vähän tämmöistä erikoista lankaa, niin mä pääsin niillä puikoilla ihan just tasan oikeaan tiheyteen kuin mikä siinä ohjeessa oli. Kumpikohan mulla on? Se on näin päin. Ja mun seela näyttää nyt tältä. Eli seela on tämmöinen raklaanhihainen, hyvin peruspaita. Täällä on tämmöinen kaksinkertainen kaulus, jonka mä tein varmaan puolet lyhkäsempänä kuin siinä ohjeessa. Mä en tykkää paidoista, mitkä tulee kovin korkealle. Mä tiedän, että moni muukaan ei välitä niistä. Niin mä yritin tehdä tämän löyhästi ja sitten tein tämän matalampana. Mutta halusin tehdä tämän käännetyn kauluksen tänne kuitenkin. Ja se sopii kyllä tähän paitaan hyvin. Mä oon sovittanut tätä päälle ja mun mielestä se istuu erittäin hyvin, tää pääntiä. Se on just semmonen, niin kuin, ei mikään iso, mutta missään nimessä ei semmonen pienikään. Hihat mä oon jo erotellut ja siellä tosiaan menee noin raklaan saumat tossa sitten.
Tämä on pinnaltaan hyvin tämmöistä, voisi sanoa niin kuin epätasasta. Mä ajattelen, että mulla on aika siisti käsiala noin yleisesti ottaen, mutta tämmöisellä langalla niin ei missään nimessä ei voi saada tasasta jälkeen aikaiseksi. Ja mun mielestä tämä on vähän niin kuin tämä ominaisuus tässä. Ja tämä on juuri semmoinen, mulla tulee mieleen semmoinen kotoilupaita, semmoinen ihana syksyinen, minkä voisit vaan heittää päälle. Mutta sen verran tätä sovitin ja totesin, että täällä on oltava alla jotain. Eli tämä on sen verran harvaa tämä neulos, että tässä näkyy kyllä läpi. Et joku toppi täällä pitää olla sitten alla. Mä ajattelin, että mä teen tämän nyt ihan sen ohjeen mukaisesti. Mä teen koko 3, mikä noin yleisesti ottaen olisi niin kuin pienempi kuin mitä yleensä teen, mutta tässä on sitä väljyyttä taas aika paljon. Niin se koko 3 tuntuu musta hyvältä ja tämä on hyvän kokoinen. Nämä hiha-aukot on aika isot. Mä sitä katselin, kun mä tein näitä, tai neuloin tätä raklaan saumaa tässä, että jotenkin se tuntuu, että se vaan jatkuu ja jatkuu. Ja että aika isolta se vaikuttaa ja se on kyllä aika iso. Mutta mä nyt päätin, että mä teen sen ohjeen mukaisesti. Katsotaan. Mun täytyy sitä ne hihat tehdä sitä sovittamalla. Mä en ole vielä katsonut, kuinka nopeasti niitä kavennetaan. Mutta aika iso tämä hihan aukko tässä on. Tämä on ollut semmoinen paikka, että tätä mun on nyt tehnyt mieli ihan hirveästi neuloa. Täällä on siis noin lyhennetyt kerrokset täällä takana, että tämä istuu oikein hyvin. Ohje on selkeä, helppo. Semmoiseksi se on varmaan suunniteltukin. En muista, miten siinä oli neuvottu tämä käännetty pääntie, mutta mä en tee sitä sillä, että ompelisin sen sitten jälkikäteen, vaan mä neulon sen sitten suoraan tuohon yhteen. En muista yhtään, miten siinä ohjeessa oli. Mutta tämä väri on täydellinen. Siis tämä on mun ehdottomasti näitä yksiä lempivärejä, tämmöinen harmaaseen taittuva violetti. Odotan, että tämä valmistuisi. Tätä on niinku kiva ollut tehdä ja tämä on nyt semmoista, tämä on posotteluvaiheessa, että tätä vaan neuvotaan suoraan tätä helmaa sitten. Niin, tätä tässä neuloskelen kyllä tosi innoissani. No sitten seuraava valmistunut työ on villatakki, mutta ei mikä tahansa villatakki, vaan virkattu villatakki. Instagramissa on nyt sattuneesta syystä näkynyt aika paljonkin virkattuja villatakkeja, ja tästähän saamme kiittää Virkkuumanian Heidiä, kuka pisti aluille nyt tämän virkattu villatakki yhteisvirkkauksen, joka toimii se tuolla Instagramissa. Mä laitan sen hashtagin tähän näin ja käykää katsoa Virkkuumanian Heidin sivulta ne tarkemmat ohjeet ja ne päivämäärät. Se alkoi nyt syyskuun alussa ja se oli tammikuun loppuun asti muistaakseni voimassa. Tässä on nyt aikaa, mikä on siis tosi ihana. Kiitos Heidi, koska myös Heidi itse on ihan supertaitava virkkaaja, mutta hän myös ehkä tietää, että me kaikki neulojat ei olla ihan niin hyviä virkkaajia. Me tarvitaan pikkasen aikaa tähän virkkailun opetteluun. No, mä kattelin Ravelrystä niitä ohjeita. Niitä ei tuntuu, että ei niitä ihan hirveästi siellä ollut, kun olet tottunut, kun saat jotain neulottua. Niin siellähän tulee vaikka kuinka paljon niitä ohjeita, mutta niissä virkkauksissa ei oikein ollut. Tai sitten osa oli ehkä nyt vähän sen näköisiä, että en nyt lähtisi tekemään, ehkä semmoisia vähän vanhanaikaisen olosia. Mutta Heidillä oli monta esimerkkiä, mitä sieltä löytyy, että ne kannattaa myös katsoa, jos et ole vielä katsonut Heidin sitä jaksoa. Hän on tehnyt oman jaksonkin tästä virkkauksesta. No, mä kävin kaupasta ja ostin tällaiset. Elikkä novitan alle lankaa ihanissa, voisi sanoa vähän keväisissä sävyissä. Mun ohjeen nimi on Granny Go Round Cardigan. Laitan sen ohjeen kuvan tuohon noin, miltä se näyttää. Ja tämä oli Iron Lamb, oli tämä suunnittelija. Se näytti siltä, että just tuossa kun osaat tehdä isoäidin neliön, niin ehkä toi
sitten onnistuu kanssa. Siinä on 5 väriä siinä mallissa, mutta mä nyt ajattelen, että mä en halua ehkä niin värikästä, niin mä otin 3. Mä kävin tuon Prisman lankahyllyllä ja kattelin sitten, että mitkä sävyt mä ottaisin. Tää oli aika selkeä. Tää on näitä mun lempivärejä. Tähän sitten lähdin etsimään sopivia. Mä huomasin, että mäkin yritin ottaa niitä harmaita tai muita, mutta sitten mä ajattelin, että ei hitse, että mä haluan nyt kerrankin ottaa jotain värikkäämpää, ja mä otin nämä. Niin mun mielestä nämä on aika kiva yhdistelmä. Heidiltä oli ihan hyvä, kun hän kertoi varsinkin tästä ohjeesta, että ne virkkaustermit on siis eri Briteissä ja Amerikassa. Täytyy katsoa, että kummalla kielellä se on, tai virkkauskielellä se on tehty. Ja mulla oli justiin, nyt mä en itse asiassa muista kummin päin ne meni. Olisiko tämä nyt sitten se brittiläinen? Koska mä olin tottunut siihen, että double crochet on toi pylväs, mutta tässä ohjeessa pylväs oli treble crochet. Niin mun piti nyt ihan YouTubesta googlettaa tai katsoa se YouTubesta videolla, että kai mä nyt oon ymmärtänyt sen sitten oikein, että se on ihan normaali pylväs ja niinhän se sitten oli. Kuulkaa tämän kanssa. Ei ole helppoa neulojalle aina tämä virkkaus ja kyllä kuulkaa kiittelin sitä ohjetta, kun siinä oli ihan kuvat, miltä sen pitäisi näyttää ja mä oon joutunut kyllä turvautumaan niihin kuviin. Mä näytän nyt minkä näköinen tää on. Eli mä oon tässä vaiheessa. Eli tältä tää näyttää. Tänne tulee raglan sauma ja mun mielestä se on tosi nätti. Se ei ole samanlainen kuin isoäidin neliössä, mitä oletin heti, että se varmaan tehdään samalla lailla, niin ei tässä tehdäkään. Musta se tulee kauniisti. Täällä on muuten mun toi Progress Keeper, jonka ostin Jyväskylän neulefestareilta. Mutta tältä tämä nyt näyttää. Tämä Novitan alle oli suunnilleen saman paksusta kuin siinä ohjeessa, että mun se sopi siihen aika hyvin yhteen. Mä oon mittaillut tätä tiheyttä. Mä tiedän, että mulla on vähän taipumus virkata tiukkaa. Ja tästäkin uhkaa käydä niin, mutta oon nyt yrittänyt kuitenkin, ettei tulisi liian tiukaksi. Mulla oli tämmönen koukku, missä on tää tämmönen kuminen pää. Tää oli Cloverin ja tää on 4 millin koukku, mikä siinä ohjeessakin oli. Mä luulen, että 4,5 millinen olisi ollut mulle parempi, mutta mulle ei ollut sen kokoista tämmöistä, missä oli tää hyvä kädensi ja mulla on vaan sellaisia metallisia, niin sitten mä ajattelin, että mä yritän tehdä tällä, mutta yritän tehdä vähän löysempää. Mutta kyllä tämän kanssa on kyllä tämä nyt rupeaa sujuu, koska kun tässä mähän luulin, että tämä vaan tehdään sitten sillä, että aina tuossa vaan noita pylväitä se tietty määrä ja sehän menee sillä tuolla kulmissa vaan ne raglan lisäksi, mutta eipä tässä nyt ihan tehdä sillä, että täällä tapahtuu muutakin. Muutakin tässä välissä niin täytyy oikeasti seurata, millä rivillä on. Ja sitten ne rivit on merkattu sieltä väri A, B, C, D, E. Se on 5 väriä. No mullahan ne ei nyt tietenkään mene sitten yhtään sillä, koska mulla on 3 väriä, niin mun täytyy oikeasti katsoa aika tarkkaan, että millä rivillä mä oon menossa. Mutta tästä tulee kauhean kiva. Mun pelko on, että tästä tulee liian pieni, mutta täytyy katsoa, kun se on nyt hankalaa tässä virkkauksessa, kun mä en osaa sillä lailla kikkailla samalla lailla kuin neulomisessa. Mutta joo. Mä luotan siihen, että tästä tulee hyvä. Ja jos tää tuntuu, että tästä tulee liian lyhkäinen, niin kai sitä voi sitten vaan kerroksen tai pari jatkaa tällä samalla tyylillä. Eikä se siitä nyt sen kummemmaksi muutu. Mutta mä oon tyytyväinen näihin värivalintoihin. Tää on tosiaan tämmöinen vaaleampi kuin mitä yleensä teen. Ja tosiaan vähän semmoinen ehkä keväinen. Tätä ajattelin, että mä teen sillä lailla pikkuhiljaa, että kerroksen kerrallaan ja katson sitten aina, paljonko jaksaa tehdä. Yllättäen mulle ei ole tullut käsi kipeäksi, vaikka mä luulin, että virkkauksessa tulee sitten käsi kipeäksi, mutta ei ole tullut. Täällä on nyt näitä langanpätkiä muutamia, mä oon kyllä kiltisti ne tänne päätellyt, eli mä nytkin varmaan tuosta päättelen noin sitten tuossa mukana. Mä mietin, että miten on
olisi fiksuinta tehdä tämä päättely. Mä en ainakaan luota siihen, että tämän vaan niin kuin pujottelisi tänne, kun mä pelkään, että se lähtee sieltä sitten pois. Niin mä käytän sitä Russian Join-menetelmää. Jos ei ole tuttu, niin voit käydä katsoa YouTubesta sillä nimellä. Niin se toimii tässä ainakin ihan hyvin. Et nyt tavallaan nämä pätkät mun vaan täytyy tänne pujotella. Näitä ei tarvitse sillä ei tarvitse tehdä mitään sen kummallisempaa. Koska sen Russian Joinin jälkeen mä sitä pikkasen matkaa vielä pujotan kyllä sitä lankaa tonne väliin. Mutta joo, tämmöinen työ täällä nyt sitten olisi, että tosi kiva Heidi, kun innostat meitä tähän virkkuuprojekteihin. Siellä on kivan näköisiä, tosi moni tekee niitä isoäidin neliöjakkuja ja se oli mullakin kyllä mielessä, ne on kivan näköisiä, mutta sitten mä nyt kuitenkin päädyin tähän näin. Katsotaan. Kyllä tämä nyt mun mielestä ollaan siinä pisteessä, että kyllähän tämä valmiiksi tulee, koska nyt mä oon niinku hoksannut tämän systeemin. Mulla on täällä yksi silmukkamerkki, missä tää on niinku kiinni. Tää mun kohta, missä mä oon, ettei se pääse vaan purkamaan sieltä. Sitten se olisi kauheata, jos tää nyt menisi purkaantuisi tuolla sitten itsellänsä. Sitten näytän vielä yhden keskeneräisen. Sekin on villatakki. Nyt mulla on aika poikkeuksellinen tilanne, että mulla on nyt aika monta tämmöistä paitaa villatakkia kesken, mitä yleensä ei ole. Mutta joskus käy näin. Mä kattoin, taas pieni johdanto. Mä seuraan tosi paljon noita neuloja-aiheisia YouTube-kanavia. Nyt on suomalaisia YouTube-kanavia niin monta, että mulla on oikeastaan sitten jäänyt noi ulkomaalaiset kanavat katsomatta, koska mä tykkään sitten katsoa noita suomalaisia. Niin, mutta se, mitä mä oon katsonut, on se kanadalainen Espastrikoon YouTube-kanava. He sillä harvakseltaan laittaa videon sinne. Se on siis lankakauppa Kanadassa ja nämä omistajat sitten pitää sitä YouTube-kanavaa. He toki sitten myös esittelee siellä heidän lankojansa ja he kerran esitteli tämmöistä lankaa kuin Make It Tweed. Tämä on ohkasta lankaa, jossa on sitten tuommoisia tweed-nyppyjä. Tämän ajatus on se, että tätä yhdistetään ihan mihin tahansa muuhun lankaan. Ja sitten tavallaan muusta langasta tuleekin tweed-lankaa, kun se yhdistetään tähän näin. Ja se oli hauskan näköistä. Ja he oli tehnyt niin kuin vähän mallia siitä, minkälainen siitä pinnasta tulee. Ja sitten mä vähän katsoin, että löytyisikö tätä mistään. No en löytänyt, ihan googlettamalla katsoin, että jossain askartelukaupassa oli, mutta sieltä ei pystynyt sitä tilaamaan. Ja vähän se jäi mun mieleen, että en mä mistään lähde siis kaukaa tilaamaan sitten hirveillä postimaksuilla. Mutta mä olin yksi päivä lankamaailmassa. Ja mä en ostamassa siis ihan muuta sieltä, mutta sitten kun menin kassalle, niin kuinka satuinkin huomaamaan tämän. Ja mä tunnistin tämän sitten heti, koska mä olin tätä tosiaan katsellut jo niissä kuvissa ja niissä videoissa. Niin sitten, että hei, täällä myydään tätä. No, mä ostin tätä 2 kerää, tietämättä nyt vielä mitä tästä teen. Tässä on siis 50 grammaa 445 metriä. Tämähän on sitten täysin tekokuitua. Eli tässä on siis viskoosia, polyakryyliä ja polyamidia. Mutta ihan tämmöisestä nyt arvata saakin, niin on tosiaan hyvin keinokuituinen. Mutta sitten mä kävin eilen lankamaailmassa. Ja ainakin Tampereen lankamaailma on uudistunut sillä, että ne on laittanut tosi kauniisti mun mielestä langat esille. Siellä oli jotenkin kiva katsoa niitä. Ja siellä oli uudenlaisiakin lankoja. Mä oikein sitten käytin aikaa ja vähän kattelin niitä. No sitten löysin tämmöisen kauniin harmaan langan. Tää oli Schoppelwollen Wool Finest lankaa, mikä oli, musta oli 100% merinoa. Joo, 100% merinoa. Ja tällä 100 grammalla on 400 metriä. Niin ostin tätä. Ja sitten tulikin mieleen, että entäs jos mä löysinkin nämä yhteen? Että minkälaista pintaa siitä tulisi? Ja näinhän minä tein. Mulla on myös toinen uusi projektipussi. Tän ostin tuolta Jyväskylän Neulefestareilta, Pynjalta. Ja
Nyt näytän tämän pinnan. Ja se pinta näyttää tältä. Eli aika hauska, eikö ookin? Siis toisaalta toi harmaa niin kun rauhoittaa, se on semmoinen hyvä pohjaväri. Ja sitten toi on kuin strösseleitä tuossa, noi värikkäät tweed-nypyt. Ja ensin mä ajattelin, että tästä tulisi joku huivi tai joku semmoinen, mutta minäpäs nyt rohkeana päätin ruveta tekemään villatakkia tästä. Mä kokeilin, että minkä koon puikot olisi tähän yhdistelmään hyvää. 4 puikot oli mun mielestä hyvät. Niin mä ajattelin, että mä teen tuolla Anna-Johannan vaakatakin ohjeella. Nyt sitten en tee niitä raitoja, vaan teen sitten tämän koko takin. Ja no, mä en nostanut liian vähän, niin mä kävin sitten, tänään oli Lankamaailmassa neuletapaaminen, niin sieltä sitten ostin vielä 1 kerät lisää. Mutta hei, eikö ole hauska? Tätä on niin kiva tehdä, tätä nyt niin kuin, tätä joutuu niin kuin vaan ihastelemaan aina välillä, kun tätä on neulonut muutaman kerran, sitten täytyy pysähtyä ja katsella, kuinka kiva pinta tästä tulee. Mutta joo, tämmöisenkin nyt sitten aloitin. Mä ajattelin tästä tehdä semmoisen lyhyemmän mallisen neulettakin. Mulla on noita pitempiä aika monta. Ja sitten kun mulla on muutama mekko, niin niihin sopisi paljon paremmin semmoinen lyhyempi malli. Niin mä ajattelin, että mä voisin tästä tehdä semmoisen lyhkäsen. En tiedä, onko tämä niinku liian villi tai liian värikäs. Siis joku sanoisi heti, että no ei todellakaan. Mutta itse kun käyttää paljon semmoisia hillittyjä värejä, niin tämähän on paljon värikkäämpi kuin yleensä. Mutta siis mä tykkään tästä pinnasta. Tämä on aivan ihana. Joten tämmöisenkin sitten aloitin. Joten nyt on näitä isoja töitä tässä aika monta aloitettuna, joten toivon, että ehkä niitä tässä nyt sitten edistäisin ennen kuin aloitan ainakaan yhtään lisää paitaa tai villatakkia. Joo, ja sitten niitä sukkia tosiaan mun tarvii tehdä. Mulla on 1 testineule tuossa vielä valmistunut, mutta siinä on deadline on tämän kuun lopussa, eli syyskuun lopusta, niin mun piti ensin sitä esitellä nyt, mutta mä päädynkin siihen, että mä esittelen sen ensi kerralla, kun se on sitten kokonaan valmis. Ja mä haluan sitä langasta kertoa sitten kanssa. Instagramissa mä oon sitä jo vähän tuolla näyttänyt. Mutta mä kerronkin sitä paremmin sitten ensi jaksossa. Saatan näyttää Instassa sitä, kun siellä oli vähän tuon langan kanssa mulla vähän ongelmaa, niin Instassa ehkä jatkan sitä keskustelua sitten, mutta näytän sen koko työn sitten ensi kerralla. Mutta joo, olisikohan tässä nyt nämä mun 2 kuukauden asiat. Oikein ihana, kun oot siellä katsomassa. Ja nyt on ollut niin kiva tässä huomata, että on aloittanut aika monta uutta suomalaista YouTube-kanavaa. Niin niitä on kyllä katsonut tosi mielenkiinnolla. On ollut kiva seurata niitä. Ja tässä nyt sitten noita tulevia tapahtumia on ainakin Tampereen kädentaitomessut. Mulla on 3 päivän ryhmälippu sinne. Ja että on siellä sitten ihan perjantaista sunnuntaihin. Siellä enimmäkseen odotan näkeväni teitä muita neulojia ja neuletuttuja ja uusia tuttavuuksia. Se on oikeastaan se syy, minkä takia sinne lähden. Et tänä vuonna varmaan langan osto jää aika vähälle, koska mulla on nyt lankaa aika paljon. Ja ostin myös Jyväskylän neulefestareilta lankaa. Mä voin näyttää niitä sitten tuossa, kun saan niitä puikoille. Mutta niitä messuja odotan kyllä tosi paljon. Mutta sitä ennen on sitten toi Seija P, eli Hetkeä Heimolasta, Seijan järjestämä Rantalahden neulen leiri. Mä olin siellä viime vuonnakin ja siihen paikat meni hirveän nopeasti. Ja nyt tällä vuonnakin Seija sitten jo hyvissä ajoin siitä ilmoitteli, että on tulossa taas se leiri ja antoi ohjeet ilmoittautumiseen. No se oli tiettynä päivänä tiettyyn kellonaikaan, kun piti ilmoittautua sähköpostilla. Mä varauduin niin, että mä olin kirjoittanut, että se sähköposti on niin valmiiksi, mutta mä lähetän sen sitten just minuutilleen silloin, kun se ilmoittautuminen alkaa. No mulle kävi niin, että 5 vailla sitä ilmoittautumisaikaa mulle tuli puhelu, johon mulla oli pakko vastata. Ja se puhelu kesti noin 15 minuuttia. Mä oon lähettänyt sen sähköpostin 12 minuuttia yli sen virallisen ajan, kun se ilmoittautuminen alkoi. Ja sain Seijalta ensin vastauksen, että valitettavasti jouduin varasijalle, että en mahtunut mukaan. Ja se harmitti tosi paljon, mutta
eihän siinä mitään voi. Mutta sitten Seija olikin sinne saanut järjestettyä vähän lisäpaikkoja, niin mä pääsenkin mukaan. Joten sinne on lähdössä sitten lokakuussa. Ja mulla on täältä vähän pari kyytiläistäkin tulossa Tampereelta, niin tosi kiva sitten. Ei tarvi ajella yksin. Tästähän ei ajattaa Tampereelta kuin sen tunnin verran sinne, niin ei ole pitkä matka ollenkaan. Mutta hei, jos olet tulossa sinne, niin ehdottomasti nähdään siellä. Mutta lupaan hei kuvata kyllä ennen sitä vielä jakson. Että jos pääsis nyt takaisin tähän semmoisen noin kerran kuussa rytmiin tässä kuvauksessa. Niin. Mutta ne tapahtumat ainakin on tässä syksyllä tiedossa ja se on kyllä tosi mukavaa. Joo, mutta hei, kiitos seurasta ja nähdään ensi kerralla. Moikka!